Hyvät mediakasvatuksen ammattilaiset ja medialukutaidon edistäjät. Viimeisin vuosi on ollut poikkeuksellista aikaa niin globaalisti kuin meillä täällä Suomessa. Koronapandemian aika on pakottanut meitä pohtimaan uudelleen monia itsestäänselvyyksinä pidettyjä asioita ja etsimään myös ratkaisuja kysymyksiin, joihin ajateltiin jo olevan ennaltaan vastaukset. Medialla ja sen tuomilla mahdollisuuksilla on ollut tässä ajassa ja pandemian kanssa elämisessä valtavan iso rooli. Fyysisen etäisyyden aikakaudella media on ollut monesti ratkaisu siihen, miten saadaan tietoa maailmasta, sen tapahtumista, ilmiöistä ja ihmisistä. Ja pandemian aikana tämä riippuvuus on lisääntynyt entisestään. Viime vuosina on puhuttu paljon valeuutisista ja disinformaatiosta. Me ollaan voitu nähdä, kuinka kulovalkean tavoin leviävät salaliittoteoriat, miten ne voivat muodostua konkreettiseksi uhaksi yksilöiden ja yhteisöjen terveydelle ja hyvinvoinnille sekä myös demokratian toimivuudelle. Ei kuitenkaan riitä, että osataan tunnistaa virheellinen ja valheellinen tieto, vaan tarvitaan paljon laajempaa ymmärrystä siitä, mitä luotettava tieto ylipäänsä on ja miten sitä tuotetaan. Media tuo paljon mahdollisuuksia vuorovaikutukseen. Nyt keväällä tehtiin kysely, jonka mukaan yli 40% suomalaisista on lisännyt koronan myötä yhteydenpitoa läheisten kanssa erilaisten medioiden avulla. Puhelut, ääniviestit, videopuhelut ja tapaamiset ja erilaiset muut tervehdykset, ne ovat tuoneet ihmisiä yhteen poikkeuksellisina aikoina, kun fyysiset kokoontumisrajoitukset on estäneet tapaamisia. Lisäksi jo liki 70% suomalaisista käyttää jotain yhteisöpalvelua, sosiaalista mediaa. Median kasvava rooli ihmisten arjessa, se korostaa entisestään medialukutaidon tärkeyttä ja myös tämänpäiväisen mediakasvatusfoorumin ajankohtaisuutta. Hyvät kuulijat, tämän vuoden mediakasvatusfoorumin teema on mediakasvatusta läpi elämänkaaren. Teema korostaa oikein tasapuolisuutta ja yhdenvertaisuutta, pitkäjänteisyyttä, osallisuutta ja yhteistyötä. Tilastokeskuksen kyselyt osoittaa, että internetin käyttö lisääntyy vuosi vuodelta. Viime vuonna 16-89-vuotiaista suomalaisista 82% käytti internettiä useasti päivässä. Merkittävää on, että netin aktiivinen käyttö on yleistynyt myös erityisesti vanhemmissa ikäryhmissä. Suomessa onneksi mediakasvatuksella on jo pitkät perinteet. Sen sisällöt on olleet jo vuosia osana perusopetusta. Suomessa ihmisillä on onneksi paljon mediaan liittyvää osaamista. Työtä median käyttöön liittyvän tiedon ja taitojen päivittämiseksi pitää kuitenkin tehdä jatkuvasti ja edelleen. Tänään julkaistavan kulttuuripoliittisen tutkimuskeskuksen Kuporen ja Kavin selvityksen perusteella me tiedämme nyt, että aikuisten medialukutaidon kanssa työskentelevät ammattilaiset nostavat kriittisen medialukutaidon ja sen opettamisen tarpeen selkeästi esiin. Kaikkineen mediakasvatus, sen on elettävä ajassa. Nykyinen toiminta ja ajattelu, ne pohjaa jo aiemmin tehdylle työlle, mutta näkökulmaa pitää nostaa kohti tulevaa. Kansainvälisesti, jos vertaillaan, Suomessa mediakasvatus on vakiintunut hyvin osaksi olemassa olevia rakenteita. Meidän toiminta Suomessa tässä asiassa herättää kiinnostusta myös kansainvälisesti ja siitä voimme olla syystä ylpeitä. Meidän kansalliset yhteiset mediakasvatuslinjaukset, ne luo pohjan yhteiselle työlle kohti laadukasta, systemaattista ja kattavaa mediakasvatusta. Esimerkkejä hyvistä käytänteistä, joiden pohjalle tulevaisuutta voidaan rakentaa. Sellaisia on muun muassa kansallisen mediakasvatusviranomaisen Kavin toiminta, mediakasvatuksen yliopistoprofessuurit, alan sisältöjen korkea koulutus ja tutkimus, kaikki ne olemassa olevat verkostot, eri aloilla tehtävä innovatiivinen kehitys, kaikki yhdessä tekeminen, vakiintuneet teemaviikot ja jo mainitsemani kansainvälinen yhteistyö. Ja kuten teistä jo moni tietääkin, opetus- ja kulttuuriministeriö käynnisti viime vuonna uudet lukutaidot kehittämisohjelman. Se on osa Oikeus oppia -laajempaa ohjelmaa. Ja sen tavoitteena on tukea medialukutaidon, tieto- ja viestintätekniikan taitojen ja myös ohjelmointiosaamisen oppimista ja opetusta. Kehittämisohjelman toteutumisesta vastaavat mainittu Kavi ja Opetushallitus. Ja tänä vuonna julkaistut osaamiskuvaukset,
Mä toivon, että ne auttaa hahmottamaan medialukutaitoja ja niiden systemaattista kehitystä, aina varhaiskasvatuksesta esiopetukseen ja perusopetukseen. Tämän vuoden aikana kehittämisohjelmien mukainen toiminta tulee laajenemaan niin, että ammattikasvattajille tarjotaan entistä enemmän tukea heidän käytännön työhön. Esimerkiksi tukimateriaalien, esimerkkisisältöjen ja koulutusmahdollisuuksien myötä. Tulevana syksynä käynnistyy kunnissa pilottihankkeita, ja ne tarjoaa mahdollisuuksia kyllä myös uuden kehittämiselle. Ja lasten ja nuorten lisäksi, joka on niin mediakasvatuksessa ensimmäinen tyypillinen ajateltu ryhmä, entistä enemmän pitää huomiota kiinnittää nyt myös aikuisten tavoittamiseen. Haasteena on tietoisuuden lisääminen ja niiden ihmisten tavoittaminen, jotka ei ole kiinnostuneita medialukutaitonsa kehittämisestä tai jotka ei osallistu opetus- ja kulttuuripalveluiden piiriin. Avoimet materiaalit, koulutukset, medialukutaitojen sitominen osaksi laajempia kokonaisuuksia ja tietynlaiset organisatoriset rajat ylittävä yhteistyö, mä uskon, että ne voi tarjota mahdollisuuksia myös näiden ihmisten tavoittamiseen ja kaikkineen mediakasvatuksen vaikuttavuuden lisäämiseen. Olemme ministeriössä myös hyvin tietoisia siitä, että toiminnan rahoitus on haaste. Opetus- ja kulttuuriministeriössä me etsimme ratkaisuja siihen, miten edistettäisiin myös aikuisten medialukutaitoa, kun käytössä ei ole vastaavia mekanismeja tai rakenteita niin kuin varhaiskasvatuksessa, perus- ja toisen asteen opetuksessa tai nuorisotyössä vaikkapa on. Medialukutaidon laajuuden näkökulmasta on tosi hyvä tiedostaa, että myös sen tukeminen voi hajaantua eri hallinnon aloille. Niin myöskään medialukutaito ei typisty vaan tiettyyn alan rajoihin tai tiettyyn näkökulmaan, vaan se parhaimmillaan luontevasti nivoutuu osaksi laajempia kokonaisuuksia. On myös tosi tärkeää, että mediatoimijat itse panostaa sekä kansalaisten medialukutaitoon että median turvalliseen käyttöön ja alaikäisten suojeluun. Mediakasvatus, se vahvistaa myös asemaansa EU:n piirissä. Hyvä niin. Audiovisuaalisten mediapalveluiden direktiivi, eli tuttavallisen AVMS-direktiivi, sehän velvoittaa jäsenmaita toteuttamaan toimia medialukutaidon edistämiseksi, minkä lisäksi merkitys tunnistetaan myös komission uusissa toimintasuunnitelmissa, vaikkapa demokratiatoimintasuunnitelmassa ja siinä, mikä koskee AV-mediaa. Hyvät kuulijat, mediakasvatusfoorumi on vuosittainen erityinen tilaisuus kokoontua yhteen koko kenttää koskevien asioiden yhteiseen työstämiseen. Moninainen keskustelu, eri näkökulmien huomioiminen ja kriittinen ajattelu, se luo pohjan, joka kehittää tätä alaa edelleen. Ja mä luotan siihen, että tällä tavoin me voidaan yhdessä vaikuttaa paremmin siihen tapaan, että ihmiset voisivat kehittää omaa medialukutaitoaan. Se taso myös paranisi Suomessa. Merkityksellistä hyvää elämää edistävät laaja-alaiset medialukutaidot on kaikille kuuluvia kansalaistaitoja. Toivotan teille kaikille antoisaa foorumipäivää.